vähän päivitystä raskauteen, mitä esimerkiksi viime yönä tuli supistuksia jo 5 minuutin välein aikana. Mä en kellottanut, mutta suurin piirtein. Mä voin laittaa nyt tähän kohti videon, mikä kuvattiin viime yönä Rytan kanssa, tai mä kuvasin. Jos lähtis nyt yön aikana syntymään, mä oon jännittää. Ei oo siis aiemmin tullut supistuksia, mutta nyt on alkanut tulemaan. Haluun, et se syntyy. Jep. Heti kun tulee vähänkin supistuksia, mä oon ihan innossaan silleen, no niin, nyt pitää pomppia ja mennä kyykkyyn ja kaikkea, ja se lähtee tulemaan. Mut mä veikkaan, että tänään on se viimeinen päivä, kun ollaan kotona. Luuletko? Luulen, koska eilen tuli jo niin kovia supistuksia ja niin poispäin, niin mä veikkaan, että se on nyt. Joo, ihan hyvä, että... Mut ihan hyvä, että aiemmin ei oo tarvinnut vielä lähteä, koska siis mä oon unohtanut ihan täysin äitiys... Siis mikä sairaalakassi? Mä oon kokonaan unohtanut, että pitää ottaa tuon neuvolakortti mukaan. No nyt se on mukana. Nyt mä laitoin senkin jo valmiiksi, että tulee varmasti otettua. Mut me ei mennyt saada viime yönä unta, koska meitä jännitti, että lähteekö nyt syntymään vai ei. Me oltiin 1:30 aikaa vaan vieläkin hereillä. Ja mä varasin oikeastaan vyöhyketerapia-ajan ensi tiistaiksi, eli nyt niinku ylihuomiseksi, että jos ei oo sitä ennen lapsi lähtenyt tulemaan, niin sit se vähän auttaisi siinä käynnistyksessä. Toivottavasti auttaisi, sitä he voi tietää. Nyt me otetaan kaikki keinot käyttöön. Jos sulla on jotain niinku vinkkejä, joka oot ollut raskaana ja oot yrittänyt saada käynnistettyä synnytyksen, niin kaikki tiedät sä noita akkavinkitkin. Silleen luonnollisesti. Niin luonnollisesti. Ananasta pitää testata. Tänään käydään sitä kaupasta. Mä oon kuullut, joku laittoi mulle itse asiassa viestiäkin, että ananas... Et sitä on joskus käytetty jossain Afrikassa. Niin se ananasta on käytetty jossain Afrikassa. Mä kasvaa ananas. En mä tiedä missä se. Mut kuitenkin siellä niinku jotenkin, mikä se on, keskeytyksessä, kun se auttaa niinku kohtuu supistelemaan. Niin vois kokeilla. Vois kokeilla. Ja me ollaan, Rita oli eilenkin tässä joku 15 minuuttia semmoinen sumopaineasennossa, kun alkoi supistelemaan. Mä olen vaan silleen, että tosiaan tuin nukkumaan. Rita, eikä tää pitää nyt syntyä? Mä ei tarvi. Meidän pikku töpöläinen, tä saat kohta pikkuveljen, niin. Tä saat kohta pikkuveljen. Tä oot niin itoveli jo. Sä oot niin reipas poika. Mun on ihan pakko haipata tässä välissä sitä, että kuinka moni teistä on oikeesti osallistunut tuohon Instagram-arvontaan. Mun mielestä on sika siistiä, että oikeesti te olette lähtenyt tuohon mukaan. Kattokaa nyt oikeesti kuinka iso luku toi on, mitä siihen on osallistunut. Ja vielä kerkee viikko aikaa osallistua, joten suosittelen ehdottomasti osallistumaan. Se on aika iso laatikko karkkia täynnä. Se on tuossa. Monta kiloa. Kelle ei karkki maistu? No mulle ei. Siksi mä haluan arpoa nyt pois. Mutta käykää osallistumassa. Katsokaa mikä mulla on päässä. Rita laittoi, mut me tultiin just saunasta. Taas saunasta. Me ollaan aina joka vlogissa käyty päiväsaunassa. Me tuli kavereita tässä käymään, niin me käytiin niiden kanssa. Siksi me ollaan oikein kuvattu miten. Mietitään tässä tällä hetkellä, että lähteekö me käymään Joensuussa. Tekis vähän mieli. Voitais kyllä lähteä. Vielä kun pystyy jossain liikkumaankin, koska sit kun vauva syntyy, niin ollaan ainakin hetki ihan paikoa. Let's go to Joensuu, koska me ei keksitä mitään tekemistä täällä. Me lähdetään meidän ystävien luokse käymään Joensuussa. Ja mun tekee mieli supin keksiä enemmän kuin mitään muuta, joten let's go! Nää juustonaksut on mun lemppareita. Tykkää videosta, jos nää on sunkin lemppareita. Koska me kaikki rakastetaan näin. Subway, I am coming. Mä kävin nyt ostaa noi kaikki tämmöset välipalajutut, mitä mä haluan sairaalaan mukaan. Mä voin myöhemmin näyttää teille, että mitä mä sinne otan mukaan.
Me ollaan könytty ummet ja lammet täällä joessa. Eli nyt mun sedän luona käymään tässä. Varmaan pikaisesti. Mä ostin välipalopatukoita. Minne? Synnytykseen. Okei. Okay. Ja tämmösen energiajuoman. Hieno. Jutun. Joo. Sitten mä ostin, no oikeastaan täksi illaksi ananasta, koska mä kuulin, että mä ostin sitä jo. Ai ananasta? Joo. Ostitko? Joo. Miks sä et kertonut mulle? En muistanut. Sitten pähkinöit, näistä saa nopeasti kans energiaa. Ja sit tämmösiä. Nää on niinku nostaa sokeritasoita mitä. Ja ostinko mä edes muuta? En mä tainnut, mutta musta tuntuu, että mä noilla pärjään niinku siellä sairaalassa. Sit mä vaan juoksuttaa Jaakoppia kauppaan, jos tuntuu siltä. Me ei olla ilmoitettu meidän, siis mun veljelle mitä, että ollaan tulossa. Mutta tarviiko sitä ilmoittua? Jotenkin on niinku kesästä, tai tossa kahvilakesästä, niin ollut jotenkin tosi uupunut, vaikka sitä ei ole niinku kesäaikana huomannut, mutta tälleen kesän jälkeen mä tajusin sen, kun kahvila meni kiinni, että oikeesti niinku oli joku pari kolme päivää ihan silleen niinku tosi uupunut, vaikka sä et niinku ollut väsynyt, mutta niinku ehkä enemmän henkisesti uupunut tosta kahvilakesästä. Nyt vasta alkaa niinku tuntua siltä, että ihanaa vaan niinku olla ja nauttia tästä, että niinku ei oo mitään. Nyt taas on tullut niinku ihan sikana kaikkea inspiraatio niinku tähän someen enemmän, kaikkea uusia ideoita ja ajatuksia ja jotenkin ihan sika innoissaan myös siitä. Kesän jälkeen tai kesäajasta, niin nyt alkaa vasta tuntua siltä, että ihanaa vaan olla. Me jatketaan tätä päiväkirjaa nyt. Ainakin siihen asti, että baby syntyy ja... Nähdään seuraavassa videossa. Muistakaa tykätä ja käykää tsekkaamme ja IG-tietä. Me päivitellään vähän aktiivisemmin myös. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Hei hei!